Mä ajattelin tehdä tämmöisen mitä syön päivässä videon. Nyt mä oon vähän ehkä kevennyt tota syömistä. Tarkoitus taas kuilia nyt vähän katsoa tarkemmin, että tulee syötyä kaikkea terveellisesti ja vähän vaihtaa vaaleampia tuotteita, just esim. Kaurapuuroa ja tämmöistä pientä, jos sais vähän painoa taas alaspäin muutaman kilon verran, niin sit voi taas keskittyä treenaamiseen kovemmin eikä tarvii sit enää miettiä niin kauheasti sitä painoa. En oo syönyt tosiaan mitään aamupalaa tässä, vaan ainut asia mitä olen nauttinut, niin lasin puoli litraa vettä. Et mä yritän vähän siitä aamusta olla hetken aikaa syömättä ja sit syön kun ehdin. Teen aamulla tehokkaasti töitä ja sit jossain vaiheessa syön. Aamunateria, kaurahiutaleita, mustikoita ja proteiini sit tommosesta maitorahkatyyppisestä valinnasta. Jotta mä saan tasalaatuista puuroa, niin mun on oikeasti mitattava tähän aina 30 grammaa. Ja sit mä mittaan muuten vedenkin. 30 grammaa hiutaleita ja 200 grammaa vettä. Pieni suola. Puolesvälissä sekoitus niin tulee hyvä. Noin 30 grammaa mustikoja. Sit vaan ne mustikat hetkeksi mikroon. Aika lailla tämmönen aamupala mulla on niinku nyt, kun mä pyrin vähän painoa pudottelemaan. Tai no oikeastaan syömään terveellisemmin nyt hetken aikaa taas. Tullut syötyä vähän miten sattuu. Ja tämmönen perus kaurapuuro on ihan hyvä ja sit ottaa proteiinit vaan rahkasta, niin homma toimii. Nyt mulla on 5 sarjaa vetoa tehty. Mä kuvasin vaan 2 kappaletta. Mulla on hyvää huomenta liiket ja sen jälkeen ylävetoa, että koitetaan maastavetotanko. Vaan vetää niin korkealla kun saadaan tonne yläasentoon lähellä kaulaa tai jos toi navaseutu ylitetään, niin se on jo hyvä. Mut katsotaan mitä mä niistä kuvailen, mutta mennään jatkamaan. Eli tämmöisellä oudoltangolta hyvää huomenta. Se heittää painopistet vielä vähän tonne eteenpäin, niin se on tosi jännän tuntunen.
Täällä on vähän tämmönen sateinen keli nyt. Tää käppäillä tästä himaa. Noit korkea maastopetoja tehtiin 4 sarjaa. Niitä kuvattiin vain 1 kappale. Sitten noita hyvää huomenta -liike tehtiin 4 sarjaa yhteensä ja niistä päätyi videolla toi 2 settiä. Eli 2 vetoa, 2 hyvää huomenta ja 1 tommonen toi ylävetoliike. Nyt himaan tekee kanaa ja riisi. No muuten vitu ärsyttävää aidan rakentamista. Tähän aina se joudut hyppiä tästä yli. Nyt tässä vaiheessa, kun mä tulin salilta himaa, niin nyt ruvetaan väsäämään sitä riisiä ja kanaa. Me ei tarvita mitään muuta kuin kanan fileesuikalle tai joku hunajamarinoitu. Sitten riisiä. Riisinä toimii Uncle Ben's Jasmin riisi, tämmösiä annoskusseja tai keitinkusseja. Näistä tulee siis tän illan ruoka ja huomisen illan ruoka. Teitä katsoo niin moni, ketä ei ole vielä tilannut, niin mä käskisin sun harkita edes, et tilaat kanavan. Tykkää videosta ja paina peukkua alas, jos ei napannut. Mut jos osa edes teistä, ketä näitä kattoo eikä ole tilannut tilais, niin mä veikkaan, että me saavutettaisiin pian aika paljon enemmän tilaajia. Ihan pieni rypsiöljy tähän paistohommaan. Samaan aikaan laitetaan vettä kiehumaan. Mietin aina täältä, missä mahtaa olla semmonen mun lempikuinen kouha, tai miksi tätä kutsutaan. Tää on aivan liian paksu, se on semmonen minimalli tästä, mutta ei löydy, ei voi löytää, niin otetaan tämä. Nyt heitetään kanat sinne. Niin kuin näin melkein, mutta vähän autetaan tuolta, niin tulee joku poputkin. Mut hyvä puoli tässä on se, että sit on valmiina huomisen päivän kanat ja riisit. Niistä voi heittää suoraan mikroon ja that's it. Täällä meidän vesi kiehuu, niin voidaan heittää tää pussi sinne. Tehdään nyt silleen, että palataan sit kun nämä ruuat on valmiit. Niin kun mä teen tälleen näin, niin ne on niin valmiit. Nyt me ollaan loppusuoraan tämän ruuan kanssa. Ehkä ihan vähän vähemmän aikaa olisi saanut paistaa näitä, mutta minkäs teet? Pitää pelata varman päälle. Pitää pelata varman päälle ja snappailla ja poppailla ja selailla puhelin samaan aikaan, niin näin käy. Sitten mä heitän mikroon näitä samoja wok-vihanneksia, mitä oli aiemmin. Tämmönen iltapala, eli tässä on näitä samoja kasviksia, mitä aiemmin pastan kanssa, riisi ja kanaa. Oikein hyvä. Nyt tähän loppuiltaan vielä jotain hyvää Netflix-sarjaa. Tää The Good Doctor on tällä hetkellä mun katselus ja oikein hyvä. Tämän päivän mun viimeinen ruoka on 2 leipää juustolla, vähän levitet margariinia päällä ja sitten toi proteiini, hiilarijuoma ja joku reko 1 annos, niin sitä. Sitten tässä seuraavaksi voikin vielä hetken katsoa Netflixiä ja sitten pikkuhiljaa nukkumaan. Tää oli tämmönen mun perusdiettipäivä, millä mä en niinku tosiaan kauaa oo, että mä hetken aikaa pudottelen tällä ja sit vähän lisäilen kaloreita tarpeen mukaan. Mutta kiitti, että katsoit tän videon, nähdään seuraavassa. Moro!